Moikka vaan kaikille, Metso Roope Pro ja tänään me pelataan Brawl Starsia. Ja niin kuin huomasitte, mulla on ihan mahtava uusi intro. Joo. On erittäin hieno intro. Onks tää okei, tää ei oo yksin. Viime pelissä mä yritin, kun mä... Sieltä tulee toinen suurkapas lightsaber. Niin viimeksi, kun mä pelasin, niin oli maailman yksinkertaisin El Primo. Siis se vaan kulki sitä suoraa linjaa. Ei tehnyt yhtään mitään mutkia. Näin. Boom. Presenssi. No niin. Tule tänne, tule minun luokse. Joo, minun luokse. Täällä Kubet saa hyvän vastaanoton. No niin, onkin Chester. Pum. Aha. No niin. Sä oot nyt Dom. Vai Dom? En muista. No joku kuitenkin. No niin. Hyvä, helppo shotti. Se on näette 1v1. Joho. On pitkä kantama. Me voidaan ampua noin. Dom. 1, 2, 3. Yritit sä kirjoittaa niinku Dom. Tulikin Dom. 1, 2, 3. Miten toi vaan Chester juoksee naamalla? Onks Chester Bravli oikeesti niinku nössöin tää mäpää? Mä en tiedä missä mun Chester on. Tässä. Niin mä oon saanut tää skini jostain Stardropista. Mä en koskaan käyttäisi Chesterin skineihin mitään rahaa. Tai sit niinku gemejä. Varsinkaan rahaa kyllä. Yleensä on semmoisten tasoinen tyyppiä skinejä, jota mä en koskaan niinku käytä. Niin semmoisesta tyypistä mä saan skinejä Stardropista. Ja sitten hetki sitten osaan tulla hänkille. Mä en oo hyvä hänkille. En oo myöskään kyllä harjoitellutkaan kuin ihan pari kertaa. Huonoon on Berri. Sitä mä en tykkää yhtään. Pam! Lähin musta jotain patterit. Joku lekkii ulkona piipsapossua. Mä nyt tunteesin, kun ei saanut olla piipsamaan, piti olla Jyri. Pop! Pom! Mä oon näin taktinen pelaaja. Kattokaa miten Kattokaa miten taktikoida. Kattokaa miten oikeesti taktikoida. Näin. Näin oikeesti. Näin taktikoida. Ai saakeli. Löin mun pääseinään. Siis. Eiku Draco. Oi niinku mun Draco uusi. Mä en kyllä kakausta Dracosta, mistä mä sain hänkille niinku. No mä voin tietysti testaa hänkkiä. Mä voin lupaa, että tästä pelistä ei tule yhtään mitään. Onks tää toinen? Mun mielestä tässä oli toinen. Ja se olikin täällä. No niin. Noniin. Sitten. Jos mä tikin ykkösestä. Meneekö tikin ykkösestä? Ei ihan. Sitten kun mä saan vähän enemmän kupea, niin kyllä se kuolee ykkösestä. Oho, hups. Mitä vitsiä äsken tossa kävi? Mä vedin siihen tikkiinkin enemmän, mutta tohon. Pum. Tää voisi ehkä olla ihan hyvä rämäpä, jos tätä vähän päivittelisi. Pam. 2000. Ei se vedä 3 tonnia tässä. Pum. Kun mä oon ymmärtänyt, että hän vetää ihan himputisti. Mä käännän tätä ympyrää ja ammusta. Sulla on mändi. Yläjakso. Mä tapoin sen. Sitten mä haken toi mändi kupeen, niin voitais ehkä tehdä jopa
3 tonnia. Paraniks toi yhtään tästä? Okei, parani. No. Nyt sä oot upea. Noin. Nyt se voi räjähtää. No niin hyvä. Ja box. Se on poko. Poko. Mä pidän sen tästä seinän läpi. Tule poko. Ihan sama. Mä kuitenkin häviän. Jos mä oikeesti häviän tän. Ja tosta noin. Ja box. Tämä on miten hyvä mä oon. Mä oon Suomen paras sen. Oikeesti. Mä en voikaan olla kun mun hankku ykköstasolla. Se on ihan ykkös. Mä en mä kyllä sen päivittämisen kyllä käytä. Mulla on vähäisiä raheja, niin. No miksiköhän mulla on silleen paljon pokana, mutta jos ei tässä on niinku maksi. En mulla tiiä. Pidettiin puhuta. Kuttu on aika hyvä itse asiassa. Mä oon pelannut mukaan jotain taktiikoja, se keksi jotain taktiikoja. Ne ei kyllä melkein koskaan kyllä toiminut ihan sama. Yksi on toiminut. Frank on hyvä, mä katson mitä on heti noin vihuisia, jotka yritän. Siellä on Mortis vastassa. Niin. On silleen rip situations. Onko Mortis please annetaan? Ei, eikö tää on 3? Siellä on Pam, Willow, Maisie. Itse voin käyttää muita paitsi Pamia. Mä en tykkää Pamista. Pampers. Oi. Oi saakeli. Ei mä olisin. Tosta kun ois kerennyt vielä. Varustettaa jonkun tuotteen käskyläiseksi. Ja mä arvasin. Kyllähän sun pitää tappaa se Pampers. Oi saa. Mä en jättänyt tota villoota. Tää on ihan win-win situations. Ainakin nyt. Mä en jaksa, että siis toi. Meisi käytti just sen. Olisiko tosta maali? Ei. Jos toi menee maaliin, mä oikeesti teen 100 euroa, niin. Ja no. Win-win situations. Kukaan ei ole tehnyt yhtään maalia. Mitä tää meidän Mandy tekee nyt? Se on vielä. Sen käyttötarkoitus on vielä mysteeri. Mutta sekin kyllä kohta varmaan selviää. Jäi. Okei, vitsi. No nyt se on. Vittu. Samperi. Ei, en halua. Mä vihaan näitä vihuja. No niin, kiitos. Takaa turpaa. Takaa luudasta. Mennäänkö maali? Ei me. Mistä vetoo 100 vetoa? Jokaisella katsella on sitä 100 velkaa. Hei, Mäisi, sä oot niin nössö. Sä et edes huomannut, et kuka siinä puskassa saattoi olla. Hyvä Mandy. Eiku, joo, oot sä Mandy, kyllä sä oot Mandy. Nice. Mä en jaksa, että se tekee tosta. Oikeesti minä moro.